Ja nyt keskiaikaan ja tarinaan pojasta, josta tuli kuningas Arthur. Jäljestän, rouva. Hullu Madame Mimmi. Kuka voisi unohtaa hänet ja taikuri Merlinin? Taikurien sota ja miekka kivessä. Mimmi, mistä on kysymys, poika? Mitä tapahtuu? He pitävät noitien kaksintaistelun. Mitä se on? Oh, se on älyviekkojen taistelu. Pelaajat muuntavat itsensä eri hahmoiksi ja yrittävät tuhota toisensa. Tuhota? Katsele nyt vain, poika. Pian sinä käsität. Nyt ensiksiteen säännöt, jos sallit. Säännöt, tosiaan. Hän haluaa säännöt vain saadakseen rikkoa ne. Sinut hoida myöhemmin, onttopää. Sääntö 1. Ei kivi, ei kasvikuntaa, vain eläimiä. Sääntö 2. Ei mitään kuviteltuja olioita, kuten punaisia lohikärmeitä ja sellaisia. Sitten 3. Ei katoamisia. Sääntö 4. Ei menetä nenästä. Hyvä on. Oli 10 askelta. 1, 2, 3, 4. Hän katosi. Sinähän säännöttelit. Muutu joksikin muuksi, Merlin. Kyllä, anna minun ajatella, poika. Pian, Merlin, joudu. Hoppiti. Kuulkaahan, rouva, hetkinen, tämä melu, anna pois. Joksikin suuremmaksi. Ei vaan pienemmäksi. Mim. Hyvä. Odotahan, saan vielä maksaa. Haluat kovaa peliä vai? Hyvä on sitten, Merlin. Purskaa sinun senkin rapuukko. Täältä tulen, olet sitten valmis. Tai et. Ei lohikäärmeitä, muistatko? Ei punaisia lohikäärmeitä, sanoin. Kamala vanha noita, minä nokin siltä silmät päästä. Ei, poika. Poissa. Kadonnut. Rouva, en minä ole kadonnut. Olen hyvin pikkuinen vastuu. Taudin siemen, harvinainen tauti. Ja sinä sait minut, mies. Mitä? Ensi puutu tähdikkääksi. Sitä seuraa kuumat ja kylmät väreet. Ja sinipunaiset aivan. Varo, poika! Senkin vanha hurjus! Ja taas yksi ilkiä saa meniinsä. Ja sitä vartenhan konnat ovatkin. Mimmin lohikäärme oli pikkujuttu Merlinille. Mutta seuraavassa tarinassamme lohikäärmettä ei niin vain voitettu. Kuten nuori sankari pian huomasikin, kun hän matkusti pelätyn lohikäärmeen luolaan, voidakseen tulla lohikäärmeen tappajaksi.